Tervetuloa tutustumaan Hämeenlinnan frisbeegolf-radan talvilayouttiin eli talviviisariin. Ratahan on yksi eteläisen Suomen suosituimmista talviradoista ja varmasti yksi parhaiten ylläpidetyistä. Tästä iso kiitos kuuluu Hämeenlinnan diskaajien aktiiveille. Ratamestari Eero Puhakan mukaan talviviisari suunnitellaan joka vuosi nimenomaan talviheittämistä silmällä pitäen. Väylät ovat siis oleellisesti lyhyempiä kuin kesäaikaan, mutta melkoisen teknisiä. Tälle talvelle 24-25 rata koki myös pieniä viilauksia, jotka jälleen kerran tekivät radasta hieman haastavamman kuin aikaisempina vuosina. Kävijöitä talvikuukausina radalla on noin 4000 kierroksen verran kuukaudessa. Varsin mukava määrä siis. Lähdetään kuitenkin katsomaan, miltä rata näyttää. No niin, lähdetään liikkeelle. Väylä 1, 80 metriä. Suhteellisen simppeli, suora heitto, joko putterilla, midarilla, fairwaylla, joku jopa distanssiraipalla. Yleisemmin tähän heitetään backhandilla, harvemmin forella. Ainut hankaluus tässä väylässä on viettävä ja ajoittain jäinen greeni, jotka saattaa aiheuttaa hankaluuksia. Itselle tää on suora fairway-väylä Prodiskuksen laserilla. Väylä 2, 68 metriä. Tämä vaatii todella suoran ja matalahkon heiton, sillä väylän puolen välin jälkeen alkava puusto nappaa kiekot aika hyvällä prosentilla, ellei ensimmäiseen gappiin osu. Korja vartioi vasemmalla myös iso kivi, jonka taakse ei välttämättä kannata jäädä. Itselle tää on Prodiskuksen midari heitto, eli erittäin suora midrange kiekko. Väylä 3, 77 metriä. Hieman jo vaikeampi väylä, jonka suurin haaste liittyy kuvassa näkyviin puihin. Gapit ovat melkoisen pieniä ja pahimmassa tapauksessa löydät itsesi vasemmalta tikkumetsämörristä. Jos taas ensimmäiset puut selvität, on edessä hieman avarampi väylän osuus, jonka jälkeen kiekko suhteellisen luonnollisesti feidaa vasemmalle kohti korjaa. Tilastojen mukaan tälle väylälle otetaan kolmanneksi eniten bogeja. Itselleni tämä on Prodiskuksen Unicorn-väylä, eli hieman ylivakaa midrange-kiekko. Väylä 4, 76 metriä loivaan ylämäkeen. Tilastojen valossa tälle väylälle otetaan vähiten pöröjä koko radalla. Vaartuloksen pelaaminen kuitenkin suhteellisen helppoa. Tyypillisimpiä virheitä tällä väylällä ovat backhand-heitot, mitkä feidaavat liian aikaisin nyt kuvassa näkyvään vasempaan pusikkorykelmään. Oman haasteensa tuo myös viettävä greeni, joka laskee suhteellisen voimakkaasti välittömästi korin jälkeen. Itselle tämä on Prodiskuksen laseri fairway heitto hieman alivakaahkolla yksilöllä. Väylä 5, 59 metriä. Yksi radan helpoimmista väylistä. Väylän haasteet liittyvät kuvassa vasemmalla näkyvään mandopuuhun sekä oikean puolen pensaisiin. Nämä karsivat huonot heitot melkoisen tehokkaasti. Itse heitän tähän perusmuovista Prodiskuksen Origo-putteria. Väylä 6, 79 metriä. Tilastojen valossa tälle väylälle otetaan kolmanneksi vähiten pöröjä koko radalla. Tiedät varmasti olevasi ongelmissa, mikäli avausheiton jälkeen löydät itsesi vain oikeassa reunassa näkyvästä metsästä. Tieltä paartuloksen pelaaminen saattaa olla erittäin haastavaa. Tälle väylälle löytyy niin suora backhand-linja kuin myös forelinja. Itselle tämä on suora midrange heitto Prodiskuksen midarikiekolla tai mikäli tuulet vaivaavat, niin osumadisksin haski suora fairway driver. Väylä 7, 70 metriä. Tämän väylän alkuvaiheessa sinun tulee ensin selvittää kuvissa näkyvien kahden puun muodostama gäpi. Heiton tulee olla myös erittäin suora ja maltillisella feidillä.
Tällä väylällä on myös kesäviisarin vesiesteitä, jotka näin talvisaikaan ovat vapautusalueita. Itselleni tämä on vähän tuulista riippuen joko suora midrange heitto Rodiskuksen Midarilla tai hieman vakaammalla Rodiskuksen Unicorn kiekolla. Väylä 8, 61 metriä. Mikäli työkalupakistasi ei löydy kelvollista forea, saattaa tämä väylä olla melkoisen haastava. Väylä kaartaa kuvassa näkyvän mandopuun jälkeen jokseenkin jyrkähkösti oikealle. Backhand-heitto onnistuu, mutta vaatii erityistä tarkkuutta. Itselle tämä on fore-heitto Rodiskuksen ylivakaahkolla, laserilla tai selkeästi ylivakaammalla talismanilla. Väylä 9, 48 metriä. Yksi talviviisarin signature-väylistä. Tämä saariväylä pelataan hazard-säännöllä. Saaren muodostavat 4 videolla näkyvää oranssia aurauskeppiä. Tilastoja kun katsoo, selviää, että yli 50% pelaajista ottaa tähän bokin tai huonomman. Itse pelaan tämän perusmuovisella kuluneella Rodiskuksen jokeriputterilla. Väylä 10, 76 metriä. Tämä oikealle kääntyvä väylä vaatii erittäin teknisen ja tarkan heiton. Tilastojen valossa tälle väylälle otetaan toiseksi vähiten pöröjä koko radalla. Tiedät jälleen kerran olevasi ongelmissa, mikäli avausheiton jälkeen löydät itsesi väylän oikean puolen tikkumetsästä. Itselle tämä on ylikääntävä heitto Rodiskuksen alivakaahkolla Midari X kiekolla. Väylä 11, 60 metriä. Yksi talviviisarin helpoimpia väyliä. Tälle väylälle tyypillisimpiä heittoja ovat suora backhand-heitto tai forella Ansaflex-heitto, jonka lentorata sopii tähän väylään varsin mallikkaasti. Tilastojen valossa tälle väylälle otetaan toisiksi vähiten pokeja. Itselle tämä on suora backhand-heitto alivakaahkolla Rodiskuksen Color Glow Origolla. Väylä 12, 69 metriä. Tilastojen valossa tämä on talviviisarin helpoin väylä, ja tälle väylälle otetaan eniten pöröjä ja vähiten bogeja. Väylä vaatii suorahkon heiton kiekolla, jossa on maltillinen fade. Itse pelaan tämän joko Rodiskuksen Midarilla tai kuluneella jokeriputterilla. Väylä 13, 66 metriä. Tämä väylä vaatii viivottimen suoran heiton, joka tunnetusti on frisbeegolfin vaikein heitto. Poki vaanii heittäjää, mikäli osut väylän alkupään puihin, sillä niin vasemman kuin oikeankin puolen metsistä löytyy melkoisen haastavia mörrejä. Itselleni tämä on suora heitto Rodiskuksen Midarilla. Väylä 14, 72 metriä. Tältä väylältä löytyy forelinja, joka näkyy kuvan vasemmassa reunassa, mutta myös backhand-linja, jota pitkin kamera meidät kodille johdattaa. Tämän väylän haasteisiin kuuluu greeni, joka on melkoisen viettävä ja saattaa olla erittäin liukas riippuen olosuhteista. Itselle tämä on backhand-heitto Rodiskuksen ylivakaahkolla fairwayllä talismanilla. Väylä 15, 62 metriä. Toinen talviviisarin signature-väylistä. Tämä väylä tunnetaan nimellä kotipizzaväylä, ja kotipizzakyltti muodostaakin väylälle triplamandon, joka tuo omat paineensa heittäjälle.
Toinen haastava elementti tällä väylällä on viettävä greeni, joka on ajoittain erittäin liukas. Tilastojen valossa joka kolmas heittäjä ottaa tälle väylälle pörän. Itselle tämä on suora heitto joko Prodisuksen midarilla tai pehmeällä perusmuovisella jokerilla. Väylä 16, 62 metriä. Tilastojen valossa tälle väylälle otetaan neljänneksi vähiten pörjä. Tämä väylä vaatiikin jälleen kerran melkoisen teknisen ja tarkan heiton, mikäli avauksella aikoo korille päästä ilman mandomissia. Tähän käy niin suora backhand-heitto kuin antsaflex-heitto forellakin. Itselle tämä on backhand-heitto alivakaalla perusmuovisella Origo-puttiputterilla. Väylä 17, 69 metriä. Väylän alkuvaiheessa on puiden muodostama jokseenkin tiukka gäpi, mutta kun tästä selviät, liitelee suora kiekko yleensä jo melko itsestään vähintään jonkinlaiselle puttipaikalle. Tilastojen valossa 34% pelaajista ottaa tähän pörän, joka on toiseksi eniten kaikista talviviisarin väylistä. Itselle tämä on jälleen kerran heitto Prodiskuksen midarilla. Talviviisari huipentuu väylään 18, joka on 64 metriä pitkä. Tämä helpohko väylä vaatii suhteellisen yksinkertaisen haiserheiton greenille, joka kuitenkin viettää ja on erittäin usein todella liukas. Tilastojen valossa noin joka kolmas pelaaja ottaa tähän pörän. Itse pelaan tämän väylän Prodiskuksen pyramidilla, joka on ylivakaa midrange-kiekko. Kiitos kun katsoit. Viisarilla nähdään.